1000 näitä. Ne tulee paljon halvemmaksi kuin tilanne. Listalta löytyy myös näitä samanlaisia. Tuolla. Kertokarkit. Niin. Eikö ole? Mikrofoni, kamera. Nyt kuvataan vähän diettipäivitystä ja mitä käyn kaupassa. Mennään syömään. Jes, nyt on mitäs mä nyt laskin äsken? 9 viikkoa ko? Vai tää plus 8 viikkoa? Jotain sitä luokkaa kuitenkin, niin Romaniaan, missä mä kilpailen. Kilpailen sitten nyt elämäni kolmannen pro-kisan. Siitä tulee varmaan hyvä. Odottaisin ainakin, että sinne tulee melkoisen kovia ukkoja. Koska kaikilla on hinku päästä tuonne olympiaan. Ja aamulla mä oon ton mun valmentajan Maurun kanssa tossa pitänyt palaverin, laitoin sille heti herättyä tuossa vähän kondisvideota, mikä näytti omaan silmään tähän hetkeen aika hyvältä. Kaukana se on siitä, mitä se pitää olla, mutta siihen näet, että tässä nyt on senkin verran aikaa, niin on mun mielestä ihan hyvällä mallilla. Ja mulla on nyt semmonen drive tietenkin tässä päällä, että mä menen niin kuin läpi harmaan kiveen. Ja kun mä tiedän, että siellä on niitä ukkoja, kellä on niin kuin todella kovat lahjat, todella kova genetiikka, niin mä näen ehkä mun niin kuin ainoaksi vaihtoehdoksi sen, että mä menen työn kautta sinne. Eli mä teen kovempaa töitä kuin ne muut, niin siinä on ehkä se, millä mä sitten saan vietyä sitä hommaa siihen, mitä mä haluan. Tänään on mun korkea päivä. Seidit on palannut vähän pannuun. Eli niin kuin aina, niin mä syklittelen noita mun hiilareita ja rasvoja jonkun verran tässä viikon aikana. Ja tänään tosiaan korkea päivä, mikä tarkoittaa sitä, että mä syön vähän enemmän. Mun on pakko käyttää laskinta, mun niin saakeli huono laskeen päässä. Syön vähän enemmän. Protskut mulla pysyy aina samassa. Tänään ne kalorit tulee olemaan jossain varmaan 3,5 tonnin luokkaa. Elikkä ei mikään superkorkea, vaikka korkea päivä onkin. Koska tosiaan nyt on niinku se pääasiallinen tavoite, niin olla kunnossa eikä syy. Niin silloin ei viitti hirveästi syy. Aamupala mulla oli aika normaali mitä mä nyt oikeastaan joka aamu syön tossa. Mä vien sen 15 valkuaista. Sitten kauraleipä on oikeastaan joka aamu korkeana ja matalana. Se on niin kauan kuin vaan mahdollista, niin mä en pidä sen mukana siellä. Ja sitten tänään korkeampään kunniaksi, niin otin sitten myös kaurapuuroa siihen mukaan. Ne on nyt tuossa aamulla keretty jo syödä. Ja nyt mä virittelen tässä nämä mun päivän muut ruuat. Se vähän riippuu siitä, että minkälainen se mun päiväohjelma on, että montako kertaa mä syön, mutta tänään on esimerkiksi nyt tää kuvaushomma tässä, sitten mennään käymään siellä kaupassa, se vie oman aikansa, ja sen jälkeen niin mä lähden reenaan jalkoja, jalkareenissa mulla kestää aina, se
ehkä se reissu kokonaisuudessaan tommosen 3 tuntia, niin jottei se mene semmoiseksi ahtamiseksi tämän ruuankaan, niin mä syön nyt 5 kertaa. Eli seuraavat 3 ruokaa nyt sen aamupalan jälkeen tulee olemaan kanaa ja seitiä. Niitä on nyt yhteensä kanaa 0,5 kiloa ja seitiä 600 grammaa. Mä jaoin ne nyt tälleen, että mä laitan sekaisin ne, koska se on mun helpompi laskea. Mun ei tarvitse miettiä, että montako grammaa mä laitan mihinkäkin. Mä vedin ne nyt kaikki tuohon sekaisin. Ja sitten on noin riisit tulossa tuolla. Sitten oli se 360. Siinä on oikeastaan nämä päivän ruuat, mitä tässä tulee. Ja sitten sen lisäksi mä syön iltapalan vielä, mihin tulee heppaa. Toivottavasti päästään hakemaan sitä kauppahallista, koska se on loppu tällä hetkellä mulla. Eli käydään sitä hakees. Ja sitten kaurapuuroa. Iltapala on varmaankin tuommoinen joku 120 grammaa sitä puuroa. Niin silloin mulla tulee yhteensä hiivarin lähettä tänään 600 grammaa. Rasvaa parikymmentä. Mä käytän aika paljon avokaadoa ja maapähkinävoita. Ne on tällä hetkellä ne pääasialliset rasvalähteet. Annetaan riisin pöhistä. Mä lyön ne tähän lautasille sitten ja lähdetään sitten sinne kauppaan. Hei muuten, jos et ole vielä huomannut, niin uusi podikauppa on aukastunut. Se on ihan saakeli hieno. Siellä kannattaa käydä soppailemassa, jos haluaa olla HCR-enää niin kuin mä. Joudutaan käydä vähän useammassa kaupassa. Tuossa yhdestä, kun ei saa kaikkea, niin sit kierrellä. Mutta pääasiallisesti nyt tämä homma menee sillä tavalla, että mä käyn aika lähde kerta viikkoa Prismassa tai sitten supermarketissa, koska siellä on niitä sellaisia tuotteita, mitä ei Lidlistä saa. Ja kun Lidli on tuossa salin vieressä, niin siellä sitten useamman kerran sieltä saa kanaa ja perusvehkeitä. Kiertää ympäri vuoden. Vitsi, mä haluaisin tuo Audi. Tää on ihan perseestä tää risteystössä. Eilen meni 4 valot, että pääs läpi. Ihmiset ei lähde ajamaan, kun vaihtuu punaista. Tai vihreät. Kun valot vaihtuu, niin silloin pitäisi painaa kaasua. Pakko tyhjentää tasku, kun mulla tippuu shortsit jalasta. Sitten huomaa, että on jollain tavalla ainakin edennyt tää homma, kun ei pysy enää housut jalassa. Mietin tuossa just, että mitä mun pitää täältä ostaa, kun en taas muistanut sitä kauppalappua tähän mukaan, mutta mulla on aika sellainen perussysteemi kuitenkin, niin varoitti kaadu. Kyllä mä luulen, että tästä nyt löytyy ne. Aloitetaan mausteista. Ketsuppia aina. Se on oikeastaan semmonen, mikä menee ihan loppuun asti. Mä käytän sitä suhteellisen vähän kuitenkin, niin sille ei mitenkään sellaista suurta vaikutusta ole mihinkään. Ja tässäkin on tää ilman lisättyä sokeria, niin 50 kaloria. Löytyisi tietenkin myös 4-5, mutta se hinta on jo niin paljon isompi, että mä sen 5 kalorin takia jaksan välittää. Sitten mausteet, niitä ei saa muualta kuin täältä. 2 perusmaustetta, mitä mä käytän oikeastaan kaikissa. Näillä mä pääsen aika pitkälle, teriyakia ja karrimangoa. Sekä kalalle että kanalle. Ja mä vaihtelen näitä 2. Niin mun ei tarvitse sen kummemmin kikkailla. Mä oon aika perustunut niiden ruokien kanssa. Se ei oo aina ollut niin, mä oon tosi paljon kikkailu niiden kanssa myös jossain vaiheessa. Mutta nykyään se on sitä, että mä teen noin samat ruuat päivästä toiseen. Ja mä en niinku kaipaa siihen hirveästi mitään muutoksia. Se on aika lähellä sitä riisiä, kanaa, seitiä, heppaa, kaurapuuroa. Joskus perunoita, jos siltä tuntuu, mutta sekään ei ole oikeastaan sen takia, että mua kyllästyttäisi tuo riisi. Mä vaan välillä innostun laittaa. Tää on ihan jees.
raitaa. Jos haluaa tehdä jotain sooseja, niin tätä raitasoosia tai maustetta ja sitten siihen lisää jonkun jogurtin tai mä käytän rahkajogurttia aika paljon siinä ja hiilareita juuri ollenkaan. Niin semmonen 10 rammaakin siihen riisin joukkoon, niin siitä tulee tosi eri maku. Otetaan näitä pari. Mä luulen, että muita mausteita ei edes tarvitse. Kedä hakee yksi semmonen rahka, jos mä innostuisin vaikka tekee tota soosia. Tää on varmaan aika hyvä. Tää on vähän semmoista juoksevampaa. 0,9 rasvaa, 5 hiilareita. Ja tosiaan kun laittaa sen 10 tai 20 grammaa, niin se ei käytännössä hirveästi vaikuta siihen ruokaan tai ruoan ravintoarvoihin. Mähän en syö näitä rahkoja ikinä. Ikinä oikeastaan. Tää on tämmönen, jos nyt haluaa jotain tehdä siihen lisäksi, niin tommosella. Ruuaksi en syö, voin sanoa, etten koskaan. Koska sitä varten on oikea ruoka. Mitä muuta me tarvitaan? Lähdetään käveleen, katsotaan mitä tulee vastaan. Hot soosi. En tarvi hotteja. Jos olisi semmoista PPQ:ta, missä olisi oikeasti tosi vähän niin kuin kaloreita, niin voisi ottaa. Mutta kuten sanottua, mulla on tosi yksinkertainen tuo ruokavalio. Mä en tarvitse sinne mitään. Noin kaksi maustetta käytännössä ajaa aina se asiansa. Murot, hei, murot. Murot on aina hyviä. Hirveän paljon niitä pidetään semmoisena huonona ravintona, mutta niille on oikeasti ihan hyvä paikka. Se ne ajaa ihan samanlailla ruokavaliota kuin joku muu, varsinkin joku reenin jälkeen. Nää on superhyviä, mutta tästä kun me katsotaan tätä äkkiä, niin täällä on 10 grammaa rasvaa satkussa. Mutta saatte semmoisen pro-vinkin. Lidlistä löytyy myös näitä samanlaisia, eri nimellä toki, mutta muuten ihan sama. Ja niissä on muistaakseni 1,5 grammaa rasvaa. Eli niitä voi syödä melkein koska vaan. Esimerkiksi reenin jälkeen. Mut koko popsit on ollut semmonen, mitä mä vedän aika paljonkin. Täältä löytyy. Mut näissäkin on semmonen juttu, että tässä on. Mä katson aika paljon aina rasvoja, varsinkin jos mä otan sitä reenin jälkeen. Näissä on 1,9 grammaa rasvaa. Ja tän hinta on 329. Mutta kun me etsitään tästä korvaava, missä ne on? Onks täällä enää niitä? Ne oli loppu, mutta Gaia-Greeniltä löytyy semmonen koko popsi, missä on jopa sen alle 1,9. Muistaakseni 1,5 grammaa sitä rasvaa. Ja ne taisi olla jopa euron halvempia. Mä en nyt tiedä, onko niitä sitten enää markkinoilla, kun mä en nyt ole hetken sattuneesta syystä ostellut muroja, mutta niitä kannattaa katsoa, jos niitä löytyy. Ne on paljon halvempia kuin noi oikeat koko popsit. Mutta ei me nyt niitä näytetä sitten. Puuro on oleellinen ja tää on niinku asia, mistä mä en tingi. Paitsi jos se on reissus. Ne pitää olla isoja hiutaleita ja ne pitää keittää. Puuroa ei vaan tehdä mikrossa. Se on semmonen asia, että puuro on pyhää ja se tehdään keittämällä rauhassa. Sitten herätään vaikka aikaisemmin jos tarvitsee, mutta se pitää keittää. Ja isoista hiutaleista. Tulee paljon parempi. Riisi on, ei hirveästi väliä. Mä syön aina vaaleita riisiä. Basmati jasmiini sekoitus on esimerkiksi tosi hyvää. Tai sitten pelkkää basmatia tai pelkkää jasmiinia. Otetaan nyt vaihtelun vuoksi tuommoinen, mutta mielellään semmoinen ehjä pussi. Ja tosiaan niin
Kun tehette sitä riisiä, niin keittäkää. Kun ennen kuin keitätte, niin huuhelkaa se riisi. Riippuu sitä määrästä, niin joku 3-7 kertaa, kun se huuhtasee, niin siitä tulee paljon parempaa. Se poistuu se tärkkely sitten. Mukavampi syyä. No mitä muuta nyt voisi ottaa? Riisinuudelit on hyviä. Nää on ihan jees muuten, nää valmisriisit. Jos on laiska ja lähtee reissuun, niin joku tällainen. Sit kun katsoo vähän vaan noita arvoja sieltä, niin niistä löytyy erilaisia. Tässä on 3,3 grammaa rasvaa. Eli se ei tosiaan, mitä mä aina kattelen näistä, niin on se rasvamäärä. Tuossa on 3. Meksikolainen taisi olla semmonen, missä on vähemmän. Tässä on 2 grammaa. Jasmiini basmati 2 grammaa. Eli nämä on ihan semmosia, mitä voit ottaa mihinkä vaan mukaan. Ja helpottaa sitä elämää, jos on laiska. Näitäkin mä testasin näitä riselloita. Lime korianteri, tää oli hyvää. Tää maistuu tosi hyvältä. Se on 2,6 rasvaa. Mullekin tästä tulisi esimerkiksi tästä yhdestä pussista, niin mun mielestä aika lähelle 2 annosta. Riippuen tietysti, paljonko sitä syöpi, mutta noi on kätsyjä. Itsehän en ole laiska ikinä ja tehen aina nuo ruuat itse, mutta joskus käy niin, että ei vaan ole intoa. Varsinkin offilla, kun ruokaa tulee paljon, niin jostain syystä se välillä se kokkaaminen ei kiinnosta ihan niin paljon, niin sitten toi on hyvä vaihtoehto. Soosoja nyt ei tarvitse sattuneesta syystä. Tosin ihan hyviä jotain tomaattikastiketta ja varsinkin salsoja, takosalsat. Niiskin on semmoista 40 kaloria satkussa, jos sä laitat lusikallisen sitä, niin se ei tee mitään muuta kuin tuosta makua siihen ruokaan. Mutta nyt ei tee mieli semmoista, niin ei oteta niitä. Mutta yksi asia täällä on, mikä mun pitää ottaa, koska sitä ei saa mistään muualta. Laitetaan hillua. Sanon, että sitä on täällä. Euroopassa saa semmoista diettihilloa. Niitä on eri makuisia, mansikkaa ja vaikka mitä. Ja Prismoissa on tämmönen jämmi. Mustikan vadelma. Mä en oo tätä ikinä testannut, mutta mä ajattelin, että mä annan tälle mahdollisuuden ja kokeilen. Tässä on satkus 44 kaloria. Eli ei käytännössä juuri mitään. Niin. Esimerkiksi siihen kauraleivän päälle, niin kuin tänäänkin, on korkea päivä. Ja mä en laita rasvaa siihen. Niin. Tää varmasti toimisi hyvin siinä. Otetaan testiin tämmönen. Koitan muistaa kertoa, mitä maistuu. Jos käytte Espanjassa tai Italiassa tai jossain siellä päin, niin kannattaa katsella. Siellä on muistaakseni Hero-merkkinen se hillo. Ja siinä on sen 40 kaloria satkussa. Se maistuu aika lähelle samalta kuin joku oikea mansikka, hillo tai marmelaadi. Ja jos olette lähdössä ja haluatte kantaa mulle niitä, niin saa tuu. Mulla on sellainen pieni pahe, mikä aina, varsinkin tällään kun syö vähemmän, niin se vähän korostuu. Ja ne on nämä läkerroldentsit, eli ksylitolipastillit. Katajan Toni mut tuossa viime vuonna näihin opetti ja syytän kyllä täysin häntä siitä. Mä tilasin just 3 laatikkoa, niin siinä on joku 5,500 näitä. Ne tulee paljon halvemmaksi, kun tilaa niitä isoja bokseja. Näitä mä popsin tuossa aina välillä. Ruoan jälkeen yleensä ja sitten jos mä yöllä herään, mun kauhean nälkä, niin mä käyn ottaan 2 tällaista. Mä pureskelen niitä vähän sen, niin se vie sen ajatuksen pois siitä syömisestä ja pystyy nukkuun taas. Toki näissäkin järki kannattaisi pitää päässä, että on kokeillut senkin, että niitä syö aika helkkarin paljon. Ja voin kertoa, että maha menee sekaisin. Mutta Tuolla. Irtokarkit. Niin. Eikö otetaan ne sitten, kun on lopetettu filmaaminen?
Hinta on noussut. Melkein euro. En ole ihan varma, paljonko ne oli. Mut 7,19 maksaa nyt. Avokaadohan on siis, jos olet yhtään niinku tämmönen luontoihminen, niin tämähän on yksi pahimmista asioista, mitä voi tehdä, niin syö avokaadoja, koska nää käyttää muistakseni 3000 litraa vettä. Olisiko se sitten kiloa kohden, mitä se kasvattaminen vaatii, niin tämä ei mitenkään sillä ekologinen ratkaisu ole, mutta avokaadolla on aika paljon hyötyjä tähän meikäläisen hommaan, niin nää nyt omalta osaltani tuhoan tätä luontoa ja syön näitä. Mutta kalliiksi meni. Mä en ota oikeastaan ikinä näitä pussiavokaadoja, koska niissä on vaan turhan usein se kypsyys ihan perseestä. Ennemmin näitä irtonaisia, niin sä pystyt vähän tsekkailemaan sitä. Koska mikään ei ole ärsyttävämpi kuin se, että sä menet kotiin ja otat sen avokaadon, niin se on joko mätä tai sitten se on niin raaka, että siitä ei niinku saa mitään irti. Se maistuukin ihan paskalta. Ja tällään siihen saa vähän sitä varmuutta. Mä luulen, että sit meillä on täältä kyllä aika lähelle kaikki, mitä nyt tarvii. Noin, mennään kassalle. Mä oon ohi jotain, mutta ei se väli. Mä ton ohjeen koko ajan. Mä laitoin sen jo. Sen verran ekologinen mä oon, että yleensä on pussit mukana. Meillä on semmosia kangaskasseja, koska noita muovipusseja kertyy ihan järjettömästi. Mutta en mä nyt muista. 26,57 meni tähän. Sitten rupesin miettimään, että toi on aika lähelle se, mitä jostain Prismassa tarvii hakea kerran viikossa. Kuulostaa tosi vähältä, mutta todellisuudessahan niin nää on semmosia, mihinkä sitä rahaa ei juurikaan mene. Okei, riisiä menee ehkä pari pakettia, se on pari euroa lisää. Eli se on semmonen 28-29 euroa pyöristettynä. Mut sitten nyt kun mennään hakemaan niitä lihoja, niin se on se, mikä alkaa maksaa. Tosiaan, minkä takia niin kuin Prismastakaan ei tule ostettua kaikkea, niin mä oon tässä vuosien varrella alkanut nyt vähän niin kuin enemmän ajattelemaan just sitä, että mihin sitä rahaa kannattaa käyttää. Ja ruoka on ollut aina semmoinen asia, että siitä mä en tavallaan tingi. Se on mun periaate, että siihen menee sen, mitä siihen menee. Mutta mä oon ehkä ymmärtänyt sen, ettei mun kuitenkaan kannata niin kun tavallaan turhaan käyttää siihen paljon rahaa. Tai kun paljon menee joka tapauksessa, niin kannattaa siinäkin pyrkiä vähän siihen, että koittaa saada sitten vähän edukkaammin sen. Ja se on se syy siihen, minkä takia mennään kohta tonne Lidliin. Mutta ensin mä käyn kauppahallista hakemaan hevoset. Ja se hevonenhan on siitä hyvä, että sinne ei ole rasvaa kuin 3%. Ja tuo jauheliha, mitä mä otan, niin se on tuommoinen 790 kiloa. Eli ei käytännössä oikein mitään. Parempaa kuin naut. Harri! Hei! Fighteri! Päiväkävelyllä. Joo, me lähdettiin lenkille. Rasva paahtoo. Toivottavasti. Niin, tosiaan. Niin se on vähän rasvasta. Ja se on huomattavasti edullisempaa kuin mikään muu punainen liha. Mä syön sitä ihan. Toivottavasti ihmiset ei nyt ala sitä syömään liikaa, ettei se hinta pompsaha siitä. Täällä sitä saa tuosta kauppahallista. Niillä on myös fileitä siitä. Ne itse soittelee mulle aina, kun niille tulee joku. Mitä täällä nyt piippaa kaikki? Täällä on kiva kävellä, täällä on kaikkia näitä herkkukojuja, leivoksia, pullia. Mä en oo täällä oikeastaan käynyt missään muualla ikinä kuin noissa lihakaupoissa. Ehkä mä oon joku kaunis päivä tuun maistelemaan näitä muffissa. Hyvä. Siellä on ulkovilettä, se on ihan tuoretta tai sitten on mureita sisävilettä.
kumpaa? No voin mä sitä ulkofilettäkin vähän ottaa, mutta mä otan tuota jauhelihaa. Ota vaikka kilo. Joo. Minkä kokoisia mölttejä sulla on? Se on, tuli eilen, niin toi meidän turkulainen meni tuonne alakulta. Mä sanoin, että tuo tullessa. Eli ulkofilettä tullut taas, niin ne tosiaan soittelee mulle aina, kun niille tulee sitä, niin saa vähän sitä herkkua. Ulkofile on 24,90 kiloa, eli sekin on superhalpa, jos miettii, että naudan ulkofile on yleensä jotain sitä luokkaa, sisäfile on 40. Ja toi on tosi helppo tehdä, siihen ei tarvi laittaa muuta kuin suolaa ja paistaa sen. Siitä tulee mun mielestä paljon parempaa. Plus, että se kestää pakastamisen hyvin, koska sinne on rasvaa ja se ei mene pilalle, vaikka sä pakastat sen. Jauhelihan mä teen aina silleen, että mä teen sitä valmiit pihvit, kypsennän ne ja laitan sitten pakkasen. Mun ulkofileet menee ihan tollain siivuihin vaan ja sitten tonne pakkaseen ja sitten mä kypsennän ne sitten, kun ne on sulannut. Se on simppeliä. Mä otan aina sillään yleensä aamulla sulamaan se sen päivän, kun mä syön iltapalaksen lihan, niin aamulla sulamaan sen sitten ja se siinä päivän aikana kerkee sulaa hyvin valmiiksi. Et sä pitkään ahkaan saatukaan varmaan 30 aikaa. Silloin kun sä viimet sait, joo. On sitä nyt aikaa. Oh, joo, joo, kyllä. Otetaan kaikki. Onpahan sitten. Kyllä mä siis, silloin kun mä muutin Tampereelle, mitä sitten, on 6 vuotta aikaa. Mä menin Prismaan, sitten mä ajattelin, helvetti, miten näitä kortteja edes käytetään, kun mä oon ollut kyllä portsarina, eihän mulla ikinä ollut mitään muuta kuin käteistä ennen sitä. Niin mun piti alkaa opettelee kortin käyttöä 6 vuotta sitten. Hyvä, näillä mä pärjään hetki. Kiitos paljon, moro. 3 kiloa elämän iloa. Tuossa on mitäs siitä tulee? Kilo kestää 4 päivää, 12 päivää. 60 euroa meni näihin. Jos olisi mennyt pelkällä jauhelihalla, niin olisi mennyt 24 euroa, mutta tuo ulkofile on niin hyvä ja sitä saa todella harvoin. Niin sijoitetaan kun on mahdollista. Otti punaa housut ihan koko. Perkele. Viimeisenä sitten tää Litli vielä. Tää on tosiaan sitten hyvä, että sekä kauppahalli että Litli on ihan tässä salin vieressä. Salihan on tässä alakerrassa. Niin. Tässä on aina helppo käydä. Ei tarvitse tavallaan erikseen lähteä kauppaan, kun mä käyn kuitenkin reenaamassa tässä, niin hoituu nää reissut samalla. Se mitä täältä aina tulee ostettua, niin oikeastaan kasvikset aika pitkälti. Tää on niinku paras asia tässä Litlissä. Ne paistopiste. Tavallaan joka aamu saa syödä tuoretta leipää, kun hakkee tästä. Niin. Eli nyt on mä otan 2 huomiselle ja perjantai aamulla. Eli kasvikset tulee täältä, leipä tulee täältä ja sitten kanat. Päivä. 2 päivää. Upp. 3 päivää. Se on nyt 3 päivälle suunnilleen kanat. Ja tässä tosiaan niin 10-30 kilo. Mulla on tukkukortti, mistä mä saisin vielä edullisemmin, mutta koska tää on niin kätevä käydä hakee tästä, niin sen takia täältä. Ja suuri muutos just siihen, mitä mä sanoin aikaisemmin, että kun tavallaan ruoka on se, mistä mä en tingi, mutta siinäkin voi säästää, on se, että jos olette kattonut vaikka se Day in the Lifein, niin silloinhan mä kävin sokkarilta hakee aikoinaan. Silloin kun mä muutin tänne, niin mä hain sokkarilta aina kaikki lihat. Se kalakkunan filee, mitä syötiin silloin, on 13,50 kiloa. Kun syöt sitä kilon päivässä, niin se on kuitenkin 3 euroa per päivä se säästö siinä. Se on ihan semmonen, mikä pitemmän päälle oikeasti vaikuttaakin asioihin. Seitifilettä vielä. Mähän aikaisemmin kehuin niitä semmosia neliskanttisia 4 sarramman paketteja.
Tää on vähän siitä, tässä on pikkusen ruotoja. Mutta tota, tää on muuten mä tykkäänyt tästä, että se on tavallaan sen fileen muotoinen. Ja toi on 6,30 kilo, mikä on ihan superhalpaa. Niin, niin. Otetaan nyt noit, koska nyt meni aamulla viimeiset seitit. Kaikkea tällä hetkellä. Mä oon pähkinänvoita, mulla oli avokaadot, ne ostettiin. Mä luulen, että tässä on nyt kaikki. Saatiin vähän noottia kuvaamisesta yllättäen, mutta tota ei se haittaa. Musta tulee tahtomatta niin hiphopperi. Mä tippuun nää housut ihan kokonaan. Joo, ne ei tykännyt oikein yllättäen. Tuli vähän odotettavissa, että Litlissä voi tulla tuosta kuvaamista sanomista, mutta vartija oli onneksi sitten kuitenkin sen verran kartalla, että hyväksyi meidät. 48,75 €. Ja tuossa on nyt 3 päivän kanat, 1 päivän kalat. Se on aika lähelle totuutta siis tommonen. Paljonko sitä tekee? Kyllä tähän rahaa mennään. Mutta vois mennä paljon enemmänkin. Jos se olisi se 13,50 kiloa, mitä mä oon ennen sitten maksanut tuosta lihastakin, niin nyt olisi ollut 40 pelkästään noin kanat. Eli tota, vaikka ruoasta ei tingin, niin kyllä niin kuin järkeä kannattaa aina käyttää siinä, että mitä ostaa. Ja sen takia niin kuin mun mielestä tommonen valmis lounaitten ja muiden syöminen, niin siinä ei vaan ole mitään järkeä. Se on loppupeleissä kuitenkin tosi pieni homma tehdä ne eväät itse. Vaikka monesta lounaspaikasta saa ihan hyvää ruokaa, mutta se, että jos sulla menee niihin, sanotaan vaikka 5:teenkin lounaaseen viikossa 60 € äkkiä, niin on se vaan ihan saakelin kallista. Ei siinä ole mitään järkeä, kun sä pystyt sen saman tekemään huomattavasti halvemmin. Mennäänpä kotiin katsoa, onko ne riisit valmiita. Mulla alkaa olla aika kauhean nälkä. Joo. Riisit valmiit. Mä maistan ekana vähän tätä hillua, että miltä tää edes maistuu. Joo, tää on kyllä ihan hyvä. Toimii varmasti paahtoleivällä. Mähän siis paahdan aina ne mun kauraleivät. Sitten tulee rapeempi. Tää on helppoa hommaa tällä keittimellä. Tosta noin. Noin. Ja noin. Sitten vaan nostetaan sieltä palaset lautasille. Tosta. Näin yksinkertaisesti se ruoka saa. No, sitten vähän ketsuppia tuohon. Nyt mä alan syömään äkkiä, että mä pääsen reenaamaan. Lasketaan sitten äkkiä, jos mä osaisin vaikka laskea. Se liha maksoi 60 ja se oli 12 päivälle. 5 € päivä, voiko se olla mahdollista? No niin, ne voi, totta kai kun sinne sitä ulkofilettä. Ja sitten tota, meillä oli tuossa 3 päivää kanaa, 1 päivä kalaa. Mitäs se oli? 49 € jotakin. 49,5 suunnilleen. Joten 4 se on 12,37 € plus 5 se on 17,37 €. Sinne Prismaan meni 29 €. Siitä tulee noin viikolle. Aika lähelle tuommoinen 22 € päivä menee niin kuin tämmöisillä valinnoilla mulla ruokaan. Ja siis se lihan osuus on tietenkin siinä se iso. Kananmunista mä en maksa mitään. Kiitos Muna Expressille siitä. Niihin tulisi meneen sitten taas semmoinen 3 € päivässä lisää, mikä tietenkin tuntuu taas pitkässä juoksussa todella paljon. Mut joo, tommosilla eväillä mä näitä päiviä tässä rullaa eteenpäin. Nyt on se, mitä tässä ne oli, 9 viikkoa vajaa kai sinne kisaan. Korkea päivä on tämmönen päivä ja matalat on sitten vähän matalampia.
Katsotaan niitä, kun niitä tulee tuossa matkan varrella. Nyt mä alan syömään. Varsinkin korkeana päivänä entsyymit auttaa huomattavasti tätä ruoansulatusta. Podikaupasta koodilla killeri saat -10%.